Se on vaan niin upea linja, että mä oon siitä asti, kun mä oon ensimmäisen kerran käynyt Olhavalla, en nyt vuotta muista, mutta silloin Penttisen Pasin kanssa käytiin ja soudeltiin sitten tuossa illalla tuossa Lammella, niin siitä katseltiin, että tosta se Teemu Tapaninen on kiivennyt ylös ja näyttää aivan mahdottomalta se reitti. Ja niin kuin melkein 10 vuotta meni, että Ahola Antti toisti sen reitin. Markus Lehtonen kiipesi sen 3 vuotta sitten. Niin onhan siinä silleen, että jos reitillä on tullut 16 vuoden aikana se 3 nousua, niin kyllä se tekee sitten vähän semmoisen mystisen kanssa. Että kyllä niin itse nauttii just tommosesta tavalla, että reitin takana on semmoinen historia. Ja sitten vielä kun se on täällä Olhavalla, missä on varmaan niin eniten kiipeilijöitä Suomessa niin vuodessa yhdellä kalliolla, niin on se jotenkin semmoinen niin kaikki se mystiikka ja semmoinen sen takana. Ja kaiken lisäksi se on ihan hito hienoa kiipeilyä vielä. Soutuveneessä Olhavan lammella. Päivän kiipeilyt jo takana. Vesi virtaa särkevien sormien läpi. Kaukaa katsoen voi vain ihmetellä, kuinka majesteettiselta laatta näyttää illan hämärtyessä. Molemmin puolin sitä reunustaa kaarevat kantit, kuin neidon uumat. Oikealla puolella kantti ja vasemmalla laatan toinen reuna, se, minkä takana viimeinen dinosaurus on. Olin juuri kehunut kaarevia linjoja laatan molemmin puolin, kun Koski tuli ihmetelleeksi, pystyttäisiinköhän vasemmanpuoleista kanttia kiipeämään. Hetken tutkittuamme pystyimme jo arvioimaan kummalla puolella kanttia reitti milloinkin kulkisi. Linja, joka tuntui jo siinä katsellessa muuttuvan projektiksi, oli helppo jakaa osiksi mahdollisten varmistuspaikkojen mukaan. Kotiin palatessa en tiennyt, mikä pelotti eniten. Se, että linjaa ei pystyisi kiipeämään, vai se, että sen pystyy kiipeämään. Ehkä nyt niin kuin viimeisimpinä vuosina on se alusta asti ollut aika vahvasti, että itse olen halunnut mennä niin kuin kiipeilyssä silleen niin kuin linjat edellä, että niin kuin haluaa kiivetä semmoisia siistejä linjoja ja todellakaan aina tarvitse tavallaan olla sitä niin kuin omaa maksiminumeroa niin kuin metsästämässä eteenpäin, vaan että niin kuin nauttii just niin kuin tollasista. Ja tavallaan just itse ehkä niin kuin tykkään tuosta kiipeilyn niin kuin henkisestä puolesta silleen, että en halua niin kuin mihinkään tavallaan semmoisiin niin kuin ihan vaarallisiin juttuihin lähteä, että se ei niin kuin ole se oma juttu, mutta tommosia, missä pitää vähän niin kuin
miettii ja keskittyy ja siinä tulee se mentaalipuoli silleen eri tavalla esiin. Tää reitti on tämmönen, ehkä voisi sanoa tämmönen henkisesti kutkuttava kokemus niin sanotusti, että tämmönen tunteiden vuoristorata ehkä. Ei ehkä kannattanut nousta, se oli varmaan vaikeampi kiivetä totakaan. Piti niinku tavallaan skipata tätä kahvaa ei oikein voi käyttää. Ekan kerran kun mä laskeuduin siihen reitille tossa eilen, niin kyllä siinä vähän silleen niinku hirvitti kun muistikin, että ai niin näitä biissejä ei saakaan, niinku, että muistelin, että ne sais vähän alemmas niinku semmoset hyvät biissit. Sitten kun oli vähän kyseenalaisia se ensimmäinen varsinkin siinä, niin kyllä siinä vähän kävi silleen mielestä, mittaili vähän sitä korkeutta, että niinku, miten tää nyt niinku korreloituu noihin muihin, mitä on vaikka mistä on niinku hypännyt veteen ja silleen. Mutta sitten kun tavallaan sai ne muuvit hanskaa hyvin ja kokeili kaiken ja oli silleen aika hyvä fiilis siitä reitistä, niin sitten sitä mietin itse, että jos me tuun putoon, niin todennäköisesti me tuun putoon siinä kruksi aika alussa, mistä nyt ei ole vielä, se on niinku 8-10 metriä. Että sen pystyy ihan hyvin ottaa sen pudotukseen. Varsinkin kun tuolla reitillä se pudotus tulee käytännössä jalat suoraan niin kuin alaspäin. Ja sitten enemmän ehkä niin kuin, tavallaan hirvitti vähän siellä lopussa, kun siellä joutuu ranittaa semmoisen suurin piirtein 10 metriä ilman biissejä. Siinä on 2 semmoista pientä kamua, mitkä on kyllä ihan tosi hyviä, että kyllä ne varmastikin niin kestäisi, mutta silti 20 metrin pannut, niin kyllä siinä aika semmoinen exposed fiilis on sit siellä lopussa. Että se oli ehkä jopa semmoinen, mitä itse niinku jännitti tavallaan enemmän siinä, niin kun testaili niitä moveja, niin ehkä se loppu jopa jännitti enemmän. Varsinkin kun se kiipeily on semmoista tosi niin kuin kitkariippuvaista tai semmoista kitkalla kiipeilyä. Et siinä oli muutamassa kohtaa sillä tavalla, että mulla ei kädet ole välttämättä missään kiinni ja mulla on jalat semmoisissa niin kuin kitkapinnoilla. Et siinä jos mulla jalka lipeä sentinkin, niin todennäköisesti mä tuun tippumaan ja silloin se on otettava se pitkä pannu siitä. Niin. Siinä on niin sillä tavalla, että ensimmäisen tämmöisen niin varmistuksen, mikä on vähän semmoinen kiikun kaakun varmistus, että siihen ei nyt ehkä halusi ihan tippua, että se on enemmän tämmöinen henkinen piissi, niin sen saa tuohon niin about 16 metrin korville. Ja sitten semmoisen ensimmäisen ihan hyvän piissin saa siitä niin 2-3 metriä ylemmäs, että siihen voisi niin tippua. Et ennen sitä niin mennään vesivarmistuksella, että alhaalla on tumma olhavanlampi, mikä ottaa sitten syleilyyn, jos alusta tippuu. Ja tietysti siinä on vielä sekin puoli, että se niinku reitin tavallaan se business ja se kiipeilyllisesti vaikea osuus tulee siinä ensimmäisen 16 metrin aikana, niin se luo ehkä vähän semmoista lisäjännitystä siihen hommaan. Siinä pääsee semmoiseen niinku tilaan, mitä emme niinku oikein missään muussa niinku saavuttanut. Et kyllä siinä on semmoista meininkiä. Jossain muualla tää reitti, niin tämähän olisi pultattu. Ja sitten se olisi aivan eri reitti sitten. Ei se niinku tavallaan siitä lähtisi puolet siitä kokemuksesta pois. Ethän se missään niinku päin maailmaakaan varmaan kiipee niinku trädinä tuommoista reittiä, missä kiivetään käytännössä melkein puoleen välin reittiä ilman niinku varmistuksia. Pelkän niinku veden turvaamana. Kun tässäkin on niin hyvät okteet, mutta ei saa piissee. Persistä se kyllä. Jalkoihin pitää luottaa. Jep.
Alkoihan pitää kyllä luottaa. Kertaakaan ei vielä ole jalka livennyt tässä, kun on yläköystellyt, niin sille on ihan ok fiilis. Kyllä siinä silleen tavallaan vähän kävi mielessä, että onko tää nyt ihan niinku se juttu, mutta sit kun tietää sen, että mitä siitä, niinku, minkälainen se fiilis on ja haluaa kuitenkin kiipeessä ja haluaa vähän niinku puskea aina kuitenkin itsensä eteenpäin niinku kaikilla osa-alueilla, niin kyllä siinä sitten kun ne asiat niinku hyväksyy ja miettii läpi, niin oli mulla aika tyhjä pää sitten siinä, kun lähdin tosta ylhäältä kävelee alas, että okei, nyt puolen tunnin sisään niin mä oon sinne reitille menossa, että kyllä siinä, ei siinä sitten niinku hirveästi enää ajattele niitä tavallaan niitä riskejä, että ne on hyväksynyt siinä vaiheessa. Katsotaan miten käy. Ihan hyvältä tuntuu, mutta aina tässä voi mokaa. Ja tällä reitillä varsinkin tosi tarkat muuvit ja herkät muuvit ja hienot muuvit. Ja sitten kun tulee se pieni jännitys, mutta toisaalta sitä ei ehkä jännitä niin paljon kuin kiipee. Että keskittyy sit siihen itse asiaan. Niin tällä mennään. Toivottavasti saadaan klaarattua tää ekalla. Vamos. Ja, let's go. Okei. Yes. Nyt mennään. Nähdään täällä ylhäällä sitten todellakin. Kyllä.
Yes! Nice. Vittu. Oli kyllä hermoja kutkuttava tuo viimeinen etappi. Joo, kiitos, että patistitte tavallaan. Sillä tavalla, että emme muuten olisi varmaan tänä vuonna tähän tullut reisille, jos ei olisi ollut ilmoitusta Facebookissa. No jees. Ai, tää on paras fiilis Olhavalla. Toppaat reitin ja fiilistelet vaan. Ai. On tää nätti. Näiden hetkien takia sitä kiipeä. Ei tarvii aina olla iso numero tai muuta, mutta niinku näistä tulee ne fiilikset ja muistot. Ihan sairaan hieno reitti. Aivan sairaan hieno reitti.